Ferox is a 3-year project funded by the European Union. What the project is about is collecting berries in a more efficient, fun, and also a self-sustaining way from the forests of say, Finland or Scandinavia. However, each year only 5 to 10% of them are collected. This is not because they're difficult to collect, it's because they're difficult to find. And especially if the climate has changed through global warming, it's not always predictable whether the frosts have killed the flowers or they have affected the early stages of the berry growth. So what we're trying to do in Ferox is create an application that will help people find the berries from drone information and also IoT sensors installed in the forest to give us an idea and to give the pickers an idea of where the berries are and also the best ways to get from one patch to another patch to another patch in an optimal way. So the goal of my team in the project is to develop AI algorithms that can automatically detect berries. And what I mean is that their objective is to find berries and distinguish their type in the images. In this case, the images that we capture from the drones. And the idea is that we have our AI, we give an image, and the expected response should be something like, I found 16 bilberries and 5 cloudberries. In this way, we can survey a region of a forest and automatically build a berry density map of this forest. And to achieve this reliably, we need data, lots of data. And there is one important thing here, that these AI algorithms, the more they see diverse examples, in this case of berries, the better they learn and the better they generalize to unseen environments. This, I feel that is going to be a really big challenge and also a big responsibility. What I can say is that it's going to be a completely new experience and all this is going to be actually quite exciting. There wouldn't be a project unless there were challenges to solve. So the major challenges, of course, if you think about forests and going into collect berries in an automated way using technologies like drones or AI, then you have to think about how do you get the technology in there and how do you actually make it robust enough to operate in that environment. So if you can think about how we could possibly create a berry map that tells people how to find the berries in the forests, what we have to do is to take a drone in there, underneath the canopy, have a camera pointing down on different sensors, and to see where the berries are, and then of course report these berries on a real-time map. So for example, if you take a robot and you deploy this robot in an unknown environment, you should expect to receive reliable estimates from our AI system. So basically, the plan for this trip is going to carry out the data collection in the forest, hoping to find berries. And because this will be my first time in Finland,
have no idea how it will actually be. The problem is, how do you get drones underneath the canopy? How do you stop them flying into trees? How do you get them to autonomously scan the environment in an effective way? So what we're doing is we're developing like an automated solution for detecting trees, detecting bushes, detecting obstacles. Have this on board the drone itself. The more sensors and more technology you put on a drone, the larger the drone has to be. So we're trying to find a compromise between having a fully equipped drone, which of course is going to be larger, noisier, have more inertia when it steers, and a little more intimidating if you were to meet it in the forest. And then having really tiny drones that are almost, not say invisible, but not quite as intrusive to the environment and the people. So they're quieter and less impact on the experience if you're sharing the space with them. So how can we put these complex technologies and complex sensors into smaller drones? And this is one of the major problems that we're trying to face in the project. To get something that works, but also is not too imposing and annoying if you were to meet it in the forest. Technically speaking, instead, I'm not sure if the cameras that we will have will be suitable for the data acquisition. Under the canopy, for example, there could be low light and images may be blurred, for example, due to long shutter times or too dark to see something actually useful in them. And there is no data online that we can check because I didn't see any related project. So this would be more like a leap in the dark for us. No siis sehän nyt on siis olennainen osa mun elämää. En mä osaa erottaa sitä jotenkin, että nyt mä olisin luonnossa ja nyt en olisi luonnossa. Joo, en ole koskaan välittänyt kaupungeista ihan hirveästi, että jos mä menen ulkomaillekin, niin mieluummin mä menen niin kuin tavallisten ihmisten luo asumaan ja mieluummin niin kuin johonkin luontopaikkaan. Että sama se on täällä Suomessakin, että tämähän on niin kuin paratiisi, missä mä nyt asun mulle. Okay. No niin, nyt ollaan täällä Ilomantsin metsissä, mustikkametsässä, ja tässä pyydettiin ottamaan vähän tuota kantaa ja pohdiskelemaan sitä, että mitä nämä marjat on merkinnyt meidän historiassa. Ja tietenkin on niin, että täällä Suomessa luonnonmarjoja on käytetty aina ja sillä sipuli, mutta niiden merkitys oli vähän toisenlainen ennen vanhaa, kun ei ollut tietenkään kylmätettyjä eikä pakastimia. Eli varsinkin mustikka niin oli enemmänkin lääkinnällinen raaka-aine kuin varsinainen elintarvike niin kuin nykyään. Mustikalla torjuttiin tai hoidettiin vatsavaivoja. Ja Suomessa niin tietenkin suurin kohde, mihin sitä puolukkaa poimittiin, niin oli Pietarin markkinat. Pietari Venäjän pääkaupunkina osti mitä vaan, ja tietenkin myös puolukkaa sinne meni aika lailla. Ja siinä vaiheessa, kun sitten tuli tämä kaupallinen arvo puolukalle tai marjoille yleensäkin, niin sitten ruvettiin keskustelemaan tosissaan siitä, että kellekäs ne oikeastaan kuuluu ne marjat siellä metsässä. Ja siitä itse asiassa väännettiin suuriruhtinaskunnan valtiopäivillä, säätyvaltiopäivillä aika laillakin, ja tultiin siihen lopputulokseen, että ei se ole kyllä kiellettyä se marjojen poimiminen muiden metsästä. Mutta se tilanne säilyi enemmän tai vähemmän epäselvänä aina tuonne 1900-luvun alkuun saakka. Silloin eräs hyvin voimakastahtoinen nainen nimeltään Ilma Lindgren niin nosti oikeusjutun maanomistajaa vastaan, joka oli takavarikoinut hänen poimimansa marjat. Ja hän voitti sitten loppujen lopuksi korkeimmassa oikeudessa. Ja sitten ei tarvinnut enää vääntää siitä, että onko se marjojen poiminta muiden mailta sallittua vai ei. Ja ylipäänsä tämä marjojen poimiminen on mulle tosi tärkeää, koska se on tapa päästä metsään ja päästä luontoon. Ja yhtä tärkeää kuin tämä marjojen poimiminen, itse tämä saalis on se, että saa olla metsässä ja saa olla luonnossa ja voi päästä
We have defined 3 very clear milestones in this 3-year project. And because the project started in the harvest season, we weren't ready to collect the data at the start. So at the end of the first year, we had to collect a lot of data to train the machine learning algorithms. So this last July, there were only bilberries and cloudberries ready. However, there were also lingonberries at an early stage of ripeness, so in between green and red. So with this data, we were able to train the algorithms to locate the berries from any images that have not been annotated. No niin, minähän olen asustellut koko ikäni täällä Ilomantsissa, eli tämä on minun syntymäkunta ja asuinkunta. Täällä on vaikuttanut pienestä pitäen ja opetellut ja oppinut nämä kaikki hienoudet ja kotkotukset ja asiat täällä Ilomantsissa. Toki olen käynyt muuallakin välillä joitakin vuosia, mutta tänne vaan on veri vetänyt sitten uudelleen ja täällä ollaan taas. Siis 60-70-luvulla ja kaikissa autoissa oli lapsi. Sitten ajetaan kauas ja siellä on ihanat semmoista valkoista hiekkaa ja vanhemmat menee metsään poimimaan marjoja, niin sitten me lapset jäähän sinne hyppäämään pituutta. Eli meillä oli, sitten tehtiin näin ja sitten näin, hypätään pituutta. Sitten äiti huutaa, että hei, tulkaa kerätkää muutama marja. No sitten me lapset mennään kerättää muutama marja äkkiä ja takaisin autoille. Ja sitten otetaan mehua ja voileipiä ja taas ruvetaan, tai on juoksukilpailut. Eli me siellä metsässä nautittiin siitä koko päivä siitä. Sitten vanhemmat tulee ja sitten levitetään siihen evät ja syydä välillä ja vanhemmilla on jo sankot täynnä marjoja. Ja eikö hyö lähtee uudestaan, koska korvot on saatava täytteen. Ihan ömeistä. Ja sitten me jatketaan sitä hyppelyä. Tai sitten joku menee autoon ja ottaa ettamme siellä. Tämä on minulle hyvä muista. Olen poiminut marjoja lapsesta asti. Me mentiin perheen kanssa metsään poimimaan marjoja ja lapset saivat jonkun pienen kupin tai ämpärin, johon sitten kerättiin. Ja sitten kun oli ämpäri täynnä tai kippo, niin sitten sai mennä metsään leikkimään. Ja olen poiminut marjoja koko elämäni ajan ja siitä lapsuudesta saakka. Kerran olimme minun miehen kanssa ja hänen veljenporukan kanssa hyvin lähellä tuolla Venäjän rajaa. Niin marjassa, en muista mitä marjoja kerättiin ja siellä on hyvät paikat ja paljon marjoja. Ja sitten tämä minun miehen veli rupesi pelleilemään, että hei, nyt ollaan näin lähellä Venäjän rajaa. Ja meni tälle näin. Shall I show? Like this. And he went like that. Ja hän meni niinku sillä tavalla sinne. No sitten ei mitään siinä. Syötiin evät, lähdetään takaisin ja meidät pysäytetään siinä. Heti kun tullaan sieltä pieneltä tieltä, niin päästään maantielle, niin siellä on rajamiehet. Nämä rajamiehet ja pysäyttävät auton ja sanovat, että ketä täällä on. Eli me tiedettiin, että nyt on ollut ne hälytykset siellä. Eli se on mennyt aika lähelle tai jopa toiselle puolelle, tai en tiedä miten siinä kävi. Ja pysäytettiin. Mutta sitten katsoikin, että ai, Eri Ansel, terve. No niin, eikö jatkakaa matkaa. Mutta tämä oli tämmöinen vaan, että siellä on kyllä hälytykset sitten, että Tietysti tämä rajan läheisyys niin on aiheuttanut semmoisia vierastuksia joillekin turisteilla. Itse olen asunut täällä perheeni kanssa aikanaan omien vanhempien ja sisarusteni kanssa ja myöhemmin sitten omien lasteni kanssa. Ja
jollekin on saattanut rajaläheisyys tuntua hivenen mystiseltä, jopa pelottavalta, mutta niin mulle kuin muillekin paikkakuntalaisille ne ei varmaan ole siitä niin kuin jäänyt minkäännäköisiä pelkoja. Ja rajaläheisyys on niin kuin ollut ilmeinen koko ajan ja raja on ihan vieressä. Poiminut marjaa, tai meillä niin kuin lapsuuden kodissa poimittiin marjaa, poimittiin kaikenlaista marjaa, puolukkaa ja mustikkaa ja hillaa. Ja ne oli vaan niin kuin semmoinen lisäelintarvike, että ei me oikeasti myyty niitä. No tietysti joskus asustella ja töissä on saanut käydä sitten kun siihen ikään tultiin, tai he oikeastaan jo vähän ennen sitä ikään kuin aikaisemmin ei ollut niin tiukka tämä nuoren työntekijän lainsäädäntö. No en tunnusta, että olisin joutunut lapsityövoiman kanssa tekemisiin, mutta hyvin nuorena, varmaan jo alle 16-vuotiaana oli mahdollisuus mennä ensimmäisiin työpaikkoihin ja se on tietysti ollut tosi kiva juttu nuorelle ihmiselle, että on saanut opetella työn tekemistä ja näin. Kun mä oon kuitenkin tuolta pohjoisempaa kotoisin. Mutta se, että siitä on jäänyt mulle se, että mä en osaa ostaa marjoja torilla. Ainoa on se mansikka, minkä minä osaan ostaa. Ja kyllä mä tiedän niin paljon ihmisiä, jotka tänä päivänä eivät lähde mehtään poimimaan marjaa. Ja tiedän myös semmoisia, jotka lähtee poimimaan. Että se varmaan se kotitaloustarve on se, mitä nykypäivänä tehdään. Että sitten ammattipoimijat on erikseen. Totta kai on kiva saada marjoja ja syödä niitä sitten talvella, mutta ehdottomasti tärkeämpää on se, että pääsee metsään ja pääsee luontoon. Mustikat löytyy ihan nurkilta. Ei mä yleensä lähden ihan kävelemään tästä. Ja puolukkapaikka mulla on niin hyvä, nyt ollut monta vuotta. Se vielä sattuu omalle maalle sillä, että mä menen veneellä sinne. Soudan veneellä ja sitten siitä ei ole kuin 100 metriä rannasta ja sitten mä saan sieltä puolukat. Onko se ihan sinun omassa onnetpaikka vai no sinne pääsee kaverit. Kyllä sieltä riittää. Sieltä tulee tosi hyvin. Now, I'm often asked the question, is there any cultural resistance or say skepticism over the technologies? And yes, of course there is. And I think because it's a very old cultural activity, collecting berries, it's been going on for thousands and thousands of years. Bringing AI, which is very hot and used at the moment, and say drones into the mix, of course, it's going to meet with some resistance by the people that do this as a hobby or it's one of their passions. They go there to the forest to listen to the birds, to feel the wind on their faces and just to chat with others while they're collecting berries. But what we found during this last year, we were chatting with some of the hobbyists who collect many kilos of berries over the summers, is that they don't mind the smaller drones. They really don't have a problem. And if they can see a way of using their phones, because they use their phones anyway, they're always sending messages to each other, to make it maybe safer for them. Maybe they know where their friends are picking, maybe they know the best way to get from A to B without going through the swamps. Maybe we could even have heat maps of mosquitoes, and I don't know. If they can make it a more pleasurable experience with these drones, with the Pharos technologies, then they don't see a problem in having the technologies working with them, collaborating with them. But of course, if we have to have larger drones, there are quite, to be honest, they do instill a fear because it's quite a large object and quite a large sound. Then they will be skeptical and they probably wouldn't want to use it. So what our job to do is to balance this, is to make something that's functional but also usable and acceptable for the pickers themselves. Tämä marjojen poimiminen käsin on se perinteinen tapa, jolla on aina poiminut marjoja. Ja
Tämä poimuri on semmoinen kätevä tapa, sillä saa nopeammin marjoja metsästä poimittua, mutta monet ihmiset poimii sitten myös ihan käsin, jolloin ne marjat ei ole niin roskaisia ja ne on sitten helpompi käsitellä sitten sen marjojen poimimisen jälkeen. Olen tämmöisen perinteisen marjastuksen ja eränkäynnin kannattaja, niin vähän tuntuisi ihmeelliseltä kyllä se, että sen työn tekisi drone jatkuvasti enemmän ja enemmän. Et siitä joku viehätys siitä nyt haittuu kyllä sitten mukana, mutta kyllä siinä on paljon hyviä puoliakin sitten varmasti tulevaisuudessa. Ja myös esimerkiksi liikuntakyvytön, jos on huono liikuntakyky ja tahtoo päästä luontoon ja marjaan, niin sehän antaa sitten jo semmoiselle henkilölle niin ihan uskomattomia lisää tarpeita ja voimia, kun voi sen puolesta, tämmöisen huonosti liikkuvan puolesta kantaa marjoja ja muita reppuja ja tämmöisiä, että se on hyvä puoli siinä. Enkä vastusta kyllä teknologian kehittymistä, eikä se minun tehtävä olekaan ihan näin omasta puolestani, niin jännityksellä jään odottamaan sitä, että mitä kaikkea se teknologia tuopi tullessaan sitten. Kehitys kehittyy. Ääni, tämän dronen ääni on aika semmoinen häiritsevä, koska se ei kuulu luontoon ja se on jatkuva ja tasainen, niin se on hyvin, hyvin häiritsevä. Että siinä mielessä, ja sitten kun oli näin matalalla ja alhaalla, niin jotenkin ne oli todellakin semmoisia häiritseviä, että tuli semmoinen huoli, että tuleeko ne jotenkin päälle, tai varsinkin tuo pienempi drone oli vähän jotenkin semmoinen epävakaan oloinen, jotenkin tuli semmoinen ajatus, että tuohan voi vaikka lennähtää minne sattuu ja vaikka minun päälle, niin semmoinen tietynlainen huoli ehkä tuli siitä sitten. Ja tavallaan jos tietää, että mitä varten ne lentää, niin silloin se on ihan okei, mutta jos ei tietäisi, miksi ne lentelee tuossa, niin sitten se oli sitä se suurin vihollista. Ikään kuin, että mitä tapahtuu ja kuka kuvaa ja miksi kuvaa. On todellakin häiritsevä, koska se ei niin kuin ole luonnollinen eikä kuulu luontoon, mutta toisaalta sitten, että ne ei todellakaan vastaa mitään tämmöistä luonnollista eläintä tai muuta liikettä sitten semmoista, niin se tuntuu niin kuin ei luonnolliselta ja tavallaan kun miksi itsekin lähtee metsään, niin se on juuri semmoinen luonnon ympäristö ja sitä luonnon rauhaa. Se tuntuu häiritsevältä. No äkkiseltä ajateltunnosta tuntuisi ehkä vähän oudolta, että täällä keskellä ei mitään olisi droneja, jotka pörräisivät tässä ympärillä. Se olisi ehkä vähän tämmöinen häiritsevä tekijä. So here we have an example of image that was captured by one of our drones. And this drone was flying at a human height, more or less. So the image that we have is very rich. So we have a lot of information. If we zoom in, we can immediately see like the berries. But in order to process this image, we can split it into parts. So we can process subparts of this image into little pieces. And here we have an example where over here we see a crop of the big image. And here on the right we see instead the annotations that human made on these images in order to then train the AI systems. In this case, we can see that there are some lingual berries and they were annotated with these blue bounding boxes. Then our system processes all these informations. It processes thousands of these type of images associated with the annotations from the humans. And then when we query the system with this type of annotations, we get a response that it should be very similar to what a human annotator would annotate.
And here in this case, we can see that the predictions that were made by our AI system is very similar to what a human annotator annotated. But you know, we have sometimes some problems, like if we give this type of images to our AI can get confused. And sometimes it might detect things that are not really correct berries. Like in this case, for example, it detected that these 2 leaves were some lingual berries, and 2 pieces of wood in the background were bilberries. So this is something that we don't want to, and we call these ones false positives. So this is an image that we captured from one of our drones. And here you can have a little bit of a taste of the challenges that we can face with our AI algorithms. You have the top part of the image that is with a certain illumination, and the lower part instead is in the shade. So already this difference could cause some problems for our AI algorithms. And then you have different type of berries. On the one hand, you have these ones that maybe are bilberries, maybe bogberries, that we have lingual berries over here that are unripe, and then we also have crowberries. So one of the idea of the project is to be able to distinguish all these type of berries. Yeah, maybe straight. No, this is not. It's not good. Okay. No, not good. Who wants to go first? Which way? Who can try? How wet is it? Because it's like I can try. no. This is awful. No, we cannot walk here. Not. We will fall. Back. Back. We will fall. It's full of water. Again, Cecilis. Go. There is 20. Yeah. I think you put the one feet there and then the other one here. That's how you got there. Soon I'm very wet. You will see. When we collected the data for bilberries and cloudberries, we realized that these grow in very different places. So the challenges for flying the drones in these areas were very different, and also for the people there gathering the data. For example, the bilberries grew in dense forests or areas where it was still possible to fly the drone. And the cloudberries grew in marshland where it was very difficult to walk. Of course, the drone could fly over those areas, but it was very difficult to get with the people, with the drones to those areas. So we realized that also for the pickers of these berries, there were very different challenges. The bilberries, for example, grew in very dense patches where you could easily collect kilos without moving many square meters, whereas the cloudberries, for example, were like 1 every square meter. So the density of the cloudberries is very difficult. So you can see it'd be very important if we could create maps that demonstrate how dense these different berries were. So maybe the people could walk through an optimum line through the cloudberry patches to pick the most cloudberries. Otherwise, you spend an awful lot of time walking from one berry to another berry and not collecting much weight at all. So now we have a possibility. So Toisaalta ehkä osa minusta niin ajattelee sillä tavalla, että menneekö sitten oma tietty viehätys pois, jos sinne pääsee keskelle suota jollakin droneella sitten jatkossa ja marjat viedään dronella pois. Mutta on semmoinen sanonta olemassa, että kehitys kehittyy. En minä sitä näe yksistään huonona. Yksi seikka, mikä kiehtoo erityisesti tässä teknologiassa sillä tavalla, niin on se, että se turvallisuus.
Eli tämmöiset pelastustehtävät, jos maastossa sattuu niin marjastajalle, metsästäjälle tai muille liikkujille joku vahinko, niin se etsiminen ja mahdollisesti ohjaustehtävä kanssa, että hälytetty drone voi näyttää tietä tälle pelastettavalle, että seuraa ilmassa lentävää dronea, niin pääset autolle tai perille sieltä metsästä. No en kovin montaa kertaa, ainakaan sillä, että olisi niinku paniikki iskenyt, että missä mä oikeasti olen. Mutta joo, kävi. Se oli varmaan viime syksynä suoraan töistä. Ajattelin, että nyt on jo aika myöhä, mutta menen katsomaan, että onko suppilovahveroita siinä mun vakkaripaikalla. En ottanut, siis jätin auton vakiopaikalle, en edes ottanut kännykkää mukaan. Kumpparit vaihoin tietenkin, mutta ajattelin, että vaan pistäydyn siinä, että ei ollut niinku minkäännäköisiä niinku suunnistamisvälineitä mukana. Niin kyllä mä jotenkin pyörähin niin, että mä lähdin ihan päinvastaiseen suuntaan ja sitten mä vaan menin ja sitten oli semmoiset maisemat, että ne ei ollut yhtään tutut. Sitten tuli järven rantaan, kiersin sen järven. Ajattelin, että nyt on löydettävä tie jostain, kun niitä nyt aika paljon täällä kuitenkin on. Niin siinäkin meni aika kauan ennen kuin löysin tien ja sitten rupesi olemaan jo niin pimeä. Joo, ja sitten se tie löytyi onneksi, mutta sitten rupesi olemaan niin pimeä, että mä en enää kunnolla niin kuin nähnyt. Että mun piti vähän katsoa, että missä menee niin kuin nuo puulatvat, että mä niin kuin osaan suunnistaa sen tien mukaan. Mutta sitten mä jo kohta tajusin, että mikä tie se on. Ja sitten mun piti vaan kävellä koko matka. Ja jäin sitten naapuriin ja naapuri heitti mut sitten takas autolle. Mutta siinä oli pientä jännitysmomenttia. Mutta ajattelin, että ei tänne nyt ei näissä Keski- ja Etelä-Suomen metsissä aina törmää tiehen ja sitä kautta pääsee johonkin. Mutta tietenkin olisi fiksua olla joku suunnistus, siis kompassi, jos kaikista varmin, olla aina matkassa mukana. Kun sekin oli jo niin pilvistä, että mä en edes nähnyt, että missä aurinko. Eksynyt metsään, kun hän on kaupunkilaispoika. Eli hän oli, kaupungista muutti tänne minun perässä ja sitten taas lähettää metsään ja hän eksy. Ja se oli ihan kauheata, koska ei kuultu huutoa, ei mitään ja hän oli jossain. Ja meillä jo, että suunnilleen itkettään siellä, että miten me löydetään se. Sitten autojen pilliä vain painettiin ja piip piip ja näin. Jos niin esimerkiksi tänä vuonna on hieman haasteellista löytää hyviä marjapaikkoja, niin silloin tämmöinen apu on isokin apu, mutta sitten on toki vuosia, että esimerkiksi mustikkaa voi olla todellakin lähes joka paikassa, niin silloin sillä ei ole niinkään merkitystä. Että tämmöisenä... En käytä älypuhelinta, enkä käytä sovelluksia, enkä tällaista teknistä apuvälinettä. Eli paikallistuntemus on se, jonka perusteella sit mennään metsään ja etsitään ne marjapaikat. Eli siis jos olisi käytössä sellainen sovellus, jota pystyisi käyttämään vaikka siellä älypuhelimessa, niin kyllä tietysti se olisi ihan hyvä juttu, että välttämättä aina se paikallistuntemus ei riitä ja olosuhteet vaihtuu. Jossain paikoissa marjat on parantunut ja siellä ei olekaan niitä marjoja, mistä viime kesänä oli. Mutta tietysti jos olisi tämmöinen hyvin asiat tietävä sovellus, niin siellä olisi. Now the glasses will record the process as she is doing it. So we have first person footage of how she picks the berries. Joo, siis hillastuksessa se olisi oikeasti ihan superhyvä asia. Jos sulla on 10 hehtaarin tai 20 tai 100 hehtaarin suo ja sitten että sä itse kävisit sen läpi kokonaan, niin sä voisitkin laittaa droneen sinne menemään ja että tonne suunnistetaan, tuolla näkyy keltaista. Mutta siis ei varmaan mustikan kohdalla, niin, koska on kyse metsästä, se on aina metsässä, se ei ole missään aukossa. Niin varmasti. Itse asiassa kävi, sekin oli suppilovahveroita.
kerätessä. Menin niin myöhään, että otin otsalampun jo mukaan ja mulla oli meidän pentu mukana. Tästä ihan kävelin talolta. Ja sitten rupesi kuulumaan tuolla, kerättiin siinä usvan kanssa sieniä ja sitten rupesi kuulua semmoinen ja niin kuin kopinaa. Ja sitten välillä se hiljeni ja sitten tuntui, että se tulee taas vähän lähempää ja sitten mä hetken aikaa mietin, että mikä eläin tämä on ja arvelin, että se on hirvinaaras, jolla on emä, siis vasa. Ja että se uhittelee mulle, luulee, että mä oon karhu tai jotain. Niin siinä kyllä, vaikka sitten Ilpo sanoi täällä kotona, että no eihän se olisi mitään päälle tullut, mutta kun oli ihan pimeetä, ja sitten tommonen ääni kuuluu tosi läheltä, niin kyllä mä otin jalat alle ja tuli ihan sukkelaa pois. Now we are doing some statistical analysis of our preliminary results. And what we can see here is a graph where on the horizontal axis you can see the ground truth, so what human annotators have annotated. And on the vertical axis instead you can see what the machine, what the AI predicted. So the correct answer will be the exact diagonal. But here where you see this green line, this is what our AI predicted. And you see that because it's a little bit lower than the diagonal, here it means that the system is underestimating the number of berries inside the images. The next milestone next year will be going back to the forests again. And then we will have all the algorithms ready. We'll have the experience from drones. We'll have them on the drones. And we'll also have some prototypes of the applications for the berry pickers themselves to find these berries using the heat maps, and we'll see how they feel about them. What do you like? What don't you like? Is this a clumsy way to do it? Is it helping me get from one berry patch to another? Is it robust enough? Does it tell me the right things? And then from this feedback, we'll have one more year again to meet the next milestone where we have to have something ready. By the end of the project, we have to have a very good sense of what would be an exploitable, a way of transferring this research and innovation that we've done into something that could be sustainable and usable by the people themselves, and improve the percentage and also the ease of collecting the berries.